pinta-alalta, eli maalaus- ja tapetointi, muuraus- ja laatoitus, kaksi putkiasennuksesta, kemistä, ja kemistä on sitten yksi levy ja hits. Taitaja valmistautuminen kilpailuihin alkaa sitten kovimmasta paikasta, eli semifinaalit, jotka on taitajakilpailuissa ehkä se vaikein osa taitajakilpailua. On monta yrittäjää, siellä on monella alalla monta kymmentä opiskelijaa ja vain 8 palasta pääsee Suomen mestaruuskilpailuihin. Valmistautuminenhan alkaa monella alalla, alkaa tuolla joulukuun. Joku ehkä aloittaa jo marraskuussa joulukuun aikana. Ja semifinaalithan vietetään pääsääntöisesti joka alalla tammi-helmikuun vaihteessa. Joku tammikuussa, joku sitten helmikuussa. Taitaja valmentautuminen, kun on selvittänyt tiensä semifinaalin kautta finaaliin, joka nyt vietetään Tampereella. Toukokuun 15. päivä alkaa kilpailut, niin valmentautuminenhan pitää olla vähän niin kuin huippu-urheilussakin, että valmentajan pitää valmennettavan osalta tietää ja nähdä se, että saadaan se niin sanottu huippukunto sinne, sitten sinne finaaliin. Kilpailu kestää 3 päivää, työaika on noin 18 tuntia, päivät on pitkiä. Kilpailijan pitää olla henkisesti, fyysisesti valmis sinne taitaja SM:ihin, että se kestää sen yleisöllä tulevan paineen. Ja osa lajeista on erittäin fyysisiä, niin kuin taustalla Valtterikin muuraa, niin se on fyysinen laji. Pitää osata tankata oikein kilpailuaikana. Ja sitten siellä on henkisiä lajeja, joissa sulla pitää olla älyttömän hyvä henkinen kantti, että sä pystyt selvittämään sen kilpailun. Mutta tärkein asia kuitenkin taitajissa on se, että me tuotetaan taitajien kautta niitä huippuosaajia. Ja kilpailu on hyvä verkostautumisen mahdollisuus opettajille. Ja kilpailu on, ja se pitäisi pyrkiä sellaisena pitämään, että se on aina sen ryhmän, mistä ryhmästä opiskelija on, niin se on sen koko ryhmän yhteinen juttu. Et yksi sinne lähtee, mutta se yksi edustaa koko koulua, alaa ja sitä omaa ikäryhmää. No ainahan kovat odotukset pitää olla. Odotuksessa on myös kilpailijoita. Ei meidän kilpailijat, uskallan väittää kaikkien puolesta sillä tavalla, että kaikki meidän kilpailijat, jotka sinne lähtee, niin varmaan panee kaiken peliin, mitä niillä on laitettavaa, ja tavoittelevat sitä kultamitalia, niin kuin kaikki ne muut 8, jotka sinne lähtee. Mulla on opiskelijoille, ainakin omille opiskelijoille, jotka mä valmennan kirvestöissä ja muurauksessa, laatutuksessa, niin mä pyrin heti ensimmäisestä vuosikurssista tai sieltä päivästä, kun ne aloittaa koulun, niin mä tarkkailen henkisiä, fyysisiä ja ehkä niitä piilossa olevia taitoja, mitkä sitten sillä valmennustyöllä saadaan esiin. Taitajan valmennuksenhan mä oon itse henkilökohtaisesti tehnyt aina sillä tavalla, että koko ryhmä tekee semmosia erinäisiä töitä, mitä tukee sitä tilannetta, mistä mä pystyn ruveta sitten tavallaan hakemaan niitä valmennettavia. Mutta koska mä en ole sillä lailla siinä valmennuskilpailuissa valmennettavia, on omasta suostumuksestaan alkanut. Ja toki meidänkin koulussa
Lappiassa on sellainen tilanne, että meillä on kokeneita valmentajia. Siellä on monelta alalta Suomen mestaruuksia, Euroopan mestaruuskilpailuja, maailman mestaruuskilpailussa käyntäjä. Että meillä on vahva osaaminen ja se menestyminen tukee sitä. Et seuraavat ja taas seuraavat opiskelijat, kun ne aloittaa koulun, niin moni on ollut kiinnostunut heti sieltä. Eli ne on tullut itse esittämään kysymyksen, että voiko osallistua taiteen. Se on niinku se lähtökohta, mikä on niinku oikea lähtökohta. Eli saadaan kulttuuri aikaiseksi, joka niinku ruokkii sitä taitajatoimintaa.